15. 10. Kasi. Oikee 2. Vasen täys miinus pitkä kirraa. Jatkaa. Oikee rippiru pitkä kirraa K. 4. Vasen K piru pitkä kirraa yli. Jatkaa. Oikee täys. Jatkaa. Vasen oikee täys. 2. Vasen täys lyhyt. 4. Vasen eri lyhyt. Toistan, vasen eri lyhyt, jatkaa, oikeeri pitkä, lopussa yli, 100. Hae, vasen täys miinus lyhyt, yli sumppuun, 5. Nyppy vasemmalle, jatkaa, oikee K, sumppuun, 2. Vasen täys, 4. Hae, vasen eri yli, heittää, 7. Vasen nopee, tiukka silmille. Oota. Vasen nopee, tiukka silmille. 3. Oikee K tiukka. 3. Vasen nopee sumppuun. 4. Vasen K. Pidä. 2. Oikee hidas pitkä yli. Ahdasta. Jatkaa. Vasen nopee aukee. 6. Oikee täys yli. 5. Pikku nyppy 2. Vasen nopee tiukka yli. 8. Oikee nopee yli, heittää sumppuun. 3. Vasen nopee yli, aukee. 3. Vasen nopee pitkä yli ja heittää. 3. Oikee nopee pitkä, helppo yli. 4. Nyppy. Vasen K, sumppuun. 120. Nyppy täys 5. Vasen eri pitkä, helppo kirraa. 3. Oikee K. Eli oikee K. 3. Vasen täys yli. 120. Vasen eri helppo yli. Jatkaa. Vasen täys lyhyt. Jatkaa oikee täys yli. Piru pitkä kirraa täys miinus. 2. Vasen eri lyhyt helppona. Ja aukee. 6. Oikee eri. 100. Hae, vasen eri helppo, 7. Oikee vasen täys, lyhyt yli, 7. Nyppy täys, 7. Vasen täys, 6. Vasen jatkaa, nyppy, heti oikee eri, kirraa sumppuun. Jatkaa vasen täys. Jatkaa oikee täys, pitkä. 2. Vasen täys, lyhyt. Jatkaa oikee täys, miinus sumppuun. Jatkaa vasen täys. 300. Oikee täys. 7. Vasen täys lyhyt. 8. Pikku nyppy. Vasen täys lyhyt. Jarru 5. Oikee nopee tiukka. 100. Pikku nyppy. Vasen täys. 5. Nyppy täys. 4. Maaliin. Nyppy täys. 4. Vasen eri. Yes.